Oho, nyt pyörähtää. Mennäänkö nuri? Sen, niin varmaan myöskin näytät sen, jos lysti on, niin kädet yhteen lyö. No joo. Kaiken näköistä on kerennyt vähän aikaan tapahtua. Millalle on haettu oma jokkisauto? Voidaan katsoa sitä tossa kohta. Ja Pasin auto on maalattu, minun auto on maalattu, minun auto on käynyt penkissä. Minun auto oli pikkukakkosen tapahtumassa näytillä. Mitähän muuta. Kaiken näköistä pientä. Nyt on 5 yötä pelloon lähtöön. Pitäis olla auto silleen, että ei muuta kuin ajeloon vaan yleisön mieliksi sen, mitä pääsee ajamaan. Pari lähtöä yleisessä ja EVK:ssa vähintään, niin saadaan yleisölle viihettä. Kahtelin just, että alkaa omahin varaston niin kuin olla aika räjähtäneen näköinen. Täällä on pösöistä purettuna rommuo. Tai enemmän nämä rommuo ole. Kaikkea muuta kuin rommuo. Käydäänpä katsomaan tuossa katoksessa millä auto. Joo, elikkä tämmönen Astran käppyrä haettiin Haapaveelta Millalle. Ei ole nyt itse muori esittelemässä tätä autoa, mutta perus parilitranen Opelin kone siellä on pellin alla. Ja mitähän muuta. Meriittipeli rasen puolelta, sanotaanko ne. Ja. No, sepä ei sen isompia esittelyitä tarvihekkaa. Peruskikkari. Siihen maali päälle ja vetoi. Semmonen haettiin, se on sitten Aittokoskella kotikisoissa Millalla ekan kerran viivalla. Ja tämä kampe on sitten tässä niinku lähtövalmiina pello. Maanantai-iltana nakkaan kärrylle ja tiistai-aamuna lähdetään pelloon. Niin se vaan. Tämäkin autokatos meillä täyttyy nyt niin, että ei omat autot mahukkaan siviiliautot katokseen, mutta talvella sitten. Mutta mihin tämä liittyy? Niin lähdetään tänään kokeilemaan Pasi Eskorttia tonne Raali. Hypätäänpä sinne suoraan. No, ei hypätty ihan suoraan tonne testeihin. Pasi yritti ajaa kärrylle auton, niin antautui tuo toloppa tässä.
Hyvä mulla katella vaan tänään, kun aamulla lähti viisauehammas, niin pitää ottaa vähän iisisti. Täällä on taas käyty ihan vähän niinku pyörittelemässä. Ei oo jokkismiehet käynyt. Jokkismiehet ei raski noita renkkata tuolla lailla polttaa. Nuorisolla on vissiin rahaa. Jonkun kiiltävän minä täällä näin äsken, mutta en nyt näe enää missään. No, jospa se ei mikään vaarallinen on. Niin lähelle mönkijälläkö täällä on poltettu kummia kuin tommonen jälkeen. Maasturilla. Onkohan siellä Suomussalmen pankissa paljon rahaa? Mä oon tosi pokka pettää teille. Niin tunnistaisi, kun niin iso aukko. No tunnistaako. Viikset näkyy. Montako kierrosta tänään nähdään? Ja? Montako kierrosta tänään nähdään? En tiedä. En oo ennustaja. Aha. Se on ihan fiiliksestä kiinni. Niin. Mä laitan sulle kameran päälle, että jos sattuu, että pöljyilet jotain. No joo. Vai etkö aja niinku pikkuveljään? Eilettään kun oli se pikkukakkosen tapahtuma, niin menipä muuten pikkusen sutjakkaasti lapset kadetin kyytti. Verrattuna meikäläisen ahtautumisiin. Mitäpä taskussa? Kännykät ja avaimet ja... Tarvii hetkä nää kaikki mukaan. Eikö ne piti jättää tuonne vai en muista? No niin. Eipä siinä mies lähtee... revittämään. Ottaa varmaan tosi nätisti heti alkuun. Savua pöllättää kun lähtö kääntyy. Tai hyvin lähtö kuten kääntyy. Pitäisköhän meidän mennä tuonne S-mutkaan kuvaamaan. Mennään porukalla. Ulkopenkalle totta kai kuvaan. Tässähän me saadaan kivien aika hyvin hammaskalusto lähtö viimeiset hampaat. Ei vielä ottanut lähtöharjoitusta, ottaa vissiin lämmittelykierroksen ja sitten lähtö syöttämään. Saisinkohan minä otettua kännykällä kuvaa samaan aikaan. Pätki. Miksi pätki? Pörisee, mutta tuota... Onko vaan alakukankkeutta moottorissa vai... Miten se kuulostaa, että niin pätki? Paikka. No kereette. Oikein reippaasti juostaa. Kumi uluvoo nätisti. Ota
otetaanko oikein hienoa matskua tuosta alakantista. Hyvinhän tuo nyt pelovaa. Ensin kuulosti, että ei oo kerruppe rokkaan. Oho. Vähän oikas. Pyörähtää. Mennäkö nuri? Ei menny. Niin, mutta aha, meillä se inkaari. Siitähän me nähdään, mitä kävi. Ei ainakaan mitenkään hyvältä kuulostanut tuo tilanne. Mones kierros meillä on menossa. Aiku tuli kylykkeen kivi. Pitäis vissiin olla sisäpuolella. Hyvinhän tuo rokka. Malttas vaan jossain vaiheessa sitten lopettaakin. Mennäänköhän tuo Kokkilan lähtö jää ollenkaan. Nythän tuo jotain aineihin suunnittelua, mutta kukka ei tiedä, että miten. Tuluuko se vastaan kohta tältä mutkan takkaan. Melko lämmin keli kyllä taas kerran. Kuunnellaanpa kun ottaa lähen. Mä lähten. Ei joko painanut jarrua ollenkaan, tai sitten on jarruvalot pimeänä, tai sitten niin himmät jarruvalot, että ei näe mitään. Kuunnellaanpa nytten lähtö. Jos kuuluu, tällä tuulla on melko hyvästi. Aha. Se oli vissiin siinä se show. Hyvät jarrut näkyy olevan, niin eikä se hyökkäsi. Käydäänpä katsoa tässä välissä sitä inkaaria, että minkälainen show täällä oli.
Rupesko liikkeen? No kun ei ollut lehtiin päälle, kun ei sitä kuulla saatana. No niin. No nyt. Nyt on fletti päällä. No, ei se liikaa lämmennyt, vaikka ei fletti ollutkaan päällä. Milloin ne on päällä? Joo, milloin tulosti justiin tänään minun auttoni on off-tar. Älä ainakaan aukase tuota säiliöä niinku viimeksi. Parannut mennä tuossa vaiheessa vielä haastattelemaan isoveliin, että mikä tilanne. Katsotaan kohta. Kysellään, oliko hyvät jarrut. Joo, kyllä. Mitäs tää sitten? Milla Astran testaus todennäköisesti jää vielä johonkin väliin. En kyllä tiedä mihin väliin. Missä välissä me käydäänkö me vasta kisaa viikolla sitten pellon jälkeen testaamassa sitä vai miten tehdään? En osaa sanoa. No, tuota, miltä se tunnosti lähtö tällä? Lähtö? Niin. Ei ole lähtenyt mitenkään. No entä tuota, miltä se tunnosti alusta? No, tuonne ainakin kun mennään, niin tuntuu, että niin jo vaan joten ovosta vaan. Sitten on muuten ihan hyvä vaan. Tuo ohi jos tuntuu, että niinku jumittaisin välillä. Mm. No tuota, entä jarrut? Pysähtyy hyvältä. Joo. Tuota, semmoista mietittiin kahtojien kanssa tuossa, että mitä tässä tapahtui. Jotain. Vanha kun on hartia lukka. Jotain kävi ja ääni kuului, mutta niin. Äänestä ei osannut oikein päätellä, että miten päin se meni. Että pyörähtikö se? Lähti kylkiheillä menemään, niin sitten liikaa vissiin piti hanttille toiseen suuntaan. Ahaa. No tuo ohjaus on vähän semmonen, että tuntuu, että se välillä menee jo jummiin. Ja tuossa kun kääntää, niin tuntuu, että se niinku ihan on vissiin nopea ohjaus on kuin niin äkkiä. Se pitää tuota sulla ottaa pukin nokkaa autoja kotona käännelle kokkeella ja kuunnella, että paukkaako siellä joku. Tai ei muuta kuin nimi listaan kotikissaan Pro Race luokkaan. Siitä se lähtee tuo auton taivaan. Vai mit? Niin. Siitä se on lähettä. Siellä testikisa ja sitten johon niin Kiuruven syyskissa ajamaan aivan palasiksi. No, ei sitä nyt syksyä. Ensimmäinen kyläkisa mikä on. No mikä se on eka kyläkisa? En onko sitä elokuussa ennen? Ennen kuin syyskuussa. Perskule. Elokuussa mahtaa olla joka viikonloppu. No niin. Eli elokuussa nähdään. AKK on puolella tämä. Sieltä saapi tulla ostamaan vai mitä? Niin. Ei tarvi lumitöjen haitolle jättää talvi. Auto on nyt vissiin ehjä ja testi on suoritettu ja autolla pääsi vanha OHC-mestarin testi ja niin edelleen. Eiköhän tämä ollut tässä. Tämä on nähty. Pasi liinojen sidontaa ei tarvi nähdä.
Ei muuta kuin jatketaanpa ensi kerralla. Meillä on nyt 3 jokkisautoa tässä tiimissä. Aika hurjaa.